he has been outstanding on the blue line. Here comes from Delfort back to Kakko. Knocked away by Akira Schmid. Lundell draft eligible in 2020. As a centering pass goes to Kakko. Hold, Schmid is down. Kakko still with it, trying to center it. That pass was blocked by Yanis Moser. Kakko swings it back across, and Laksanen was trying to... ...pitää kiekon. On maalin kulmalla, hakee syöttöä. Saa kiekon uudestaan ja Saipala jälleen. Viisi pelaajaa kentällä, kun Kaapo Kakko ujuttaa. Ja ujuttaa sen alle 18-vuotiaiden pelaajan maali ennätyksen 22. Tuon Westerholmin maila tuosta kiskaisee menemään. Nyt on hankala sanoa. Tästä tilanteesta emme sitä näe, vai onko se Nieminen vai Salo? Tässä lähtee mailla käsistä. Väittäisin, että... Lukka edelleen hyvä suoritus ja pelaa Kakolle. Kakko takaisin hänen lapaansa. Kiekko sieltä Lukalle. Poikittaa ja sitten Kakko leipoo ja leipoo komean maalin. Se on 21. osuma Kaapo Kakolle sisään Attengrenin. Selän taakse TPS kaventaa 2-4, 4:44 peliaikaa jäljellä, joten sieltä se toivon liekki TPS-leiriin lähtee lepattamaan. Aivan tarpeeksi on aikaa jäljellä ja kahden maalin ero Kaapo Kakolle, .3 keskelle, Kakko mukana, Kaapo Kakko edessä on paikkaa, vielä veivaa ja veivaa kauniin. Suorastaan erottisen maalin nuori Kaapo Kakko tähän, kun 1:20 jää erää pelaamatta. Millä maltilla ja rauhkalpan pelaajaa makullaan jää pinnassa. Ja tilanne päätyy siihen, että Kaapo Kakko nostaa kädet kohti kattoa. 1-0 TPS:lle Kakon kauden maali numero 17. Liigahistorian viides hattutempun, viidenneksi nuorin hattutempun tekijä viime viikolla kautta Heikkiselle. Palve vapaana toisella puolella, sinne pelataan. Onko poikittaissyöttö? Kyllä on. Kakko. Heikkinen laukoo. Kakko ja 2-0! Irtokarkit pussiin, toteaa Kaapo Kakko ja naulaa siitä illan toisensa. Ylivoima osuma ja Kakolle jo 18. Kaapo Kakko, illan toinen. Ja viime viikonloppuna hattutemppu Raumalla, joten olisiko jälleen sitten hattuilta. Se jää nähtäväksi, niin kuin sanotaan, mutta 2-0 Kakko, molempien maalien tekijä. Palve nousee tilanteesta voittajana esiin. Loistava syöttö ja onpahan komea maali. Se on Kaapo Kakko. Eilen maalin teossa, tänään maalin teossa. Ja loistavainen syötön siihen tarjoilee Oula Palve. Ja tällä viikolla 18 vuotta täyttänyt Kaapo Kakko viimeistelee kauden 14 täysosumansa. Nuorukainen pääsee nautiskelemaan nyt Oula Palveen tarjoilusta. Ja TPS siirtyy tässä ottelussa nopeasti 1-0 johtoon. Ensimmäinen maalipaikka tuottaa heti ensimmäisen maalin. Tässä se nähdään. Palve voittaa kaksinkamppailun kulmassa Eetu Koivistoista vastaan. Tilaa löytyy keskustasta. Sen jälkeen syöttö maalin edustalle. Ja siellä Palve kahdella yhtä vastaan hyökkäykseen TPS. Nurmi toisella puolella mukana, mutta laukaus epäonnistuu Nurmelta. Palve huitoo siinä mailallaan ja vielä minkä ennättää. Saa kiekon itselleen Palve. Hyvä syöttö Kakolle. Kakko laukoo! Joi joi, mikä ihme poika on tämä! Kaapo Kakko ja toinen maali tähän iltaan. Ja nyt on jo kolmas maali. Kun lasketaan eilinen ilta mukaan, on karmean kovassa vireessä tämä 18-vuotias nuorukainen. Tällä viikolla tuli vasta mittyötöllään Kaapo Kakon ja Kakon vastustamaton rannelaukaus sinne alakulmaa kohden. Ja sinne se uppoaa. Aivan sinne alanahkaan läpsähtää. Ja TPS on jo nyt kolmen maalin karkumatkalla. Vielä on 10 sekuntia erää jäljellä. Kaapo Kakko. Kakko virittää ja kypärätemppu täyteen. Nyt menee ehkä helposti, mutta rannella on.
Kaapo Kakko. 3 maalia tänään. Ei hassummin, poika. Ennen tätä iltaa oli Kakko tehnyt yhteensä 13 täysosumaa. No nyt niitä on kasassa 16. Eilen syntyi kriittisillä hetkillä Tapparaa vastaan maali. Ja tänään syntyy kertaheitolla 3 ja vasta toista erää mennään. Aivan paitsi on rajamailla on tuo tilanne. Ja kyllä tämä menee osittain myös Lassi Lehtisen piikkiin. Laukaus on ilman muuta hyvä, mutta se tulee varsin kaukaa. Ja se tulee ikävästi siitä. Palve. Jälleen Kakko hakee sen poikittaissyötön linjan sieltä ja saakin kiekon lapansa. Ei lähde kuitenkaan ampumaan. Nyt lähtee Kaapo Kakko ampumaan ja ampuu tämän pelin tasoihin. Heikkinen syöttää. Kaapo Kakko pistää kiekon matalana maaliin. Ja näin tämä peli. Se on tasan 2-2. Siinä Kakko jo vähän antoi myrskyn varoitusmerkkiä siinä edellisessä vaihdossa. Ja sitten ei enää varoitukset riitä. Ensimmäisestä hyvin malttaa olla ampumatta. Käyttää kiekon Heikkisellä harhautuslaukaus ja sitten lähtee matala kuti Kaapo Kakon lavasta. Ja se painuu Heljangon selän taakse. Heikkinen Olo. Sitten antaa Kaapo Kakko pienen poikkarin siellä maalin takana pelaa. Pelaa hyvin sinne taakse. Ja tämä kiekko, se on toisella yrittämällä lopulta maalissa. Aleksi Salonen vetää sielunsa kyllyydestä ja laittaa kiekon maaliin. TPS siirtyy johtoon, kun 8,5 minuuttia on kolmatta erää jäljellä. Kaapo Kakko antaa hieman siellä maalin takana vauhtia, käy riistämässä kiekon pienen poikittaisen mailan sävyttämänä. Antaa Saloselle, jonka ensimmäinen laukaus jää blokkiin ja toinen painuu sellaisella vauhdilla verkkoon, ettei mitään rajaa. Tässä näette, varmasti vähän kyseenalaisia fiiliksiä herättelee tuo kiekoriisto Tapparan leirissä. Aleksi Salonen maalin tekijänä, Kaapo Kakolle syöttöpiste. Ja keskellä palve pyöräyttää Kakkolaukoo! Ja nyt se on kohdillaan! Kyllä on tyylikästä jälkeä. Tuolta TPS muutamaan kertaan on hakenut. Ja nyt se osuu kohdilleen Oula Palven syöttö. Ja Kaapo Kakko kaventaa Kouvolassa. Numerot nyt taululla 2-1. TPS:n illan kolmas ylivoima onnistuu. Ja Kaapo Kakko napauttaa tämän kauden 12 maalinsa. Edellinen ottelu siis tasan 2 viikkoa sitten. Sen jälkeen loukkaantuminen. Ilvestä vastaan 2 maalia. Nekin ylivoimalla. Ja kyllä Oula Palveen syöttökin on hieno. Ja katsokaa, miten 17-vuotias nuorukainen kastaa vähän polvea jääpintaan. Asento on kohdillaan ja siitä kiekko maaliin. Kauden 12 maali sikee vauhdin. Jättöjä tulee siitä, Kaapo Kakko paikassa ja Kakko! TPS tulee, tekee toisen maalin tähän 5 minuutin ylivoimaan. Jotain vielä 2-0-7 jäljellä. Ja maalin päässä ollaan, joten näin se vain nopeasti kääntyy pienillä asioilla. Kaapo Kakko on maaliteossa. Joo, mietitään Ilveksen kantilta. Kaapo Kakko ja 5+20. Niin. Ja maali. Kauden 10. maali tulee tästä. Ja nyt se tulee sellaiseen paikkaan, että Kakko liukuu katsoa ja me vetää sinne. Nyt me puhutaan tästä henkisestä puolesta. Sen takia me mietitään, että miltä tuolta vaihtoehtoja tulee. Nyt pitää saada niin taas pakka kerättyä kasaan. Tässä on vielä 2 minuuttia. Aaveet pitää tappaa. Ja maali. Ottelun avaus, maali ylivoimalla avaus edestä ja jälleen Kaapo Kakko tulee. Kakko laukoo ja tämä peli on tasan. Kaapo Kakko ja näin numero tasan 3-3. 3 maalia, 5 minuutin ylivoimaan. Ja sitä on vielä reilu minuutti jäljellä, joten noin. Sellainen peli tänään. Näin tää muuttuu joo. Ja kun puhuttiin, että kuinka testataan Ilveksen alivoimaa, niin
Ilveksen alivoima oikeastaan vähän niin kuin murtunut tässä näin. Ja tämäkin, mikä tästä tuli, niin niin nopeasti tuossa oli sellainen hyökkäys siniviiva, että olisi pitänyt saada purettua Ilveksen. Toiseen päätyy kiekko, ei lähde. Se kääntyy omiin ja siitä Kaapo Kakko käyttää aika hyvällä ranteella taka-alapesää, niin et pamat. 0,2 sekuntia siitä HPK maalissa. Joo, tässä on hyvä. Se oli hyvä toi heitto Piskulalta toi. Se oli hyvä korkunen, se on vaikea saada Larmin kiitolla räpylällä ja sitten vähän niinku tuli, tai no, jäi suoraan tuohon eteen, niin Kakko hollilla ja vähän epäonnistuu tossa. Olisiko se ollut Nenonen, joka yritti on pitää? Joo, Nenonen. Mutta katsotaanko, mitä tulee tästä hyökkäyksestä. Kakko kohti takatolpaa ja kiekko painuu maaliin. Meneekö se suoraan, osuuko se Markus Nurmeen vai meneekö lukkopuolustajan kautta, mutta TPS johtaa 2-0. Taisi mennä lukkopuolustajan luistimen kautta, muutti suuntaa. Kun se ylivoima toimii, niin se toimii. Rekosen kautta kiekko ohi maalille. Piskula tulee rännistä vastaan. Siirto Kakolle. Kakko ei lähde vielä kokeilemaan. Pysyy liikkeessä, etsii tilaa. Vilppula. Pienet kärkiveivit. Syöttö Kakolle ja Kakko painaa kiekon kattoon. TPS tasoittaa 1-1, 37-43 ja Kaapo Kakko on maalintekijä. Kauden viides osuma 17-vuotiaalle nuorukaiselle, 14 tehopistettä täyteen ja Ilari Filppualle tulee tästä syöttöpiste.